mä oon varmaan ollut 14. Santala oli vastassa. Jännitti ihan hemmetissä, tupa täys, tai paikka täys porukkaa. Ja siis hirveä hermostunut olo oli siinä. Ja tota, niin. Ei mitään, se lähti ja hyvin päättyi. Silloin mä voitin se. Taikka silloinkin. Sen takia mä menin salille itse asiassa ensimmäisen kerran. Mä olin mun kaverilleni 5 markkaa velkaa. Ja sanoin, että ei tarvitse maksaa, jos tuut mun kanssa ekoihin tai tuut mun kanssa reeneihin. No sitten kävi niin, että se lopetti 2 viikon päästä ja mulla oli seuraavan kerran, kun mä olin reeneistä, jäin pois, niin oli mennyt 6 vuotta, kun mä menin armeijaan. Että näin. Mikä siinä on hienoa? Siis periaatteessa kun ajattelee, että eihän siinä ole mitään hienoa, kun lyödään ja toista ja sillä lailla. Se on varmaan semmoinen niin kuin henkisesti iso juttu olla siinä niin kuin kamppailutilanteessa. Niin kuin, sanotaan nyt sellainen niin kuin naamat vastatusten. Se on se ehkä se semmoinen itsensä voittaminen. Ja joo, se on varmaan se tärkeä juttu siinä, tai iso juttu ollut mulle. 10 vuotta olin maajoukkueessa, pyörin mukana siinä enemmän tai vähemmän. Noita kansainvälisiä turnauksia, mitä nämä suomalaiset, Tammer-turnaus ja GP-turnaus, niistä on aina jonkunnäköinen mitalli tullut. Ja, joo, se oli 150 ottelua ja noin 100 voittoa. Hyviä otteluita on vaikka kuinka paljon. Joka matsi, jonka voittanut, on hyvä matsi. Ja sitten tappioissakin on ollut jotain hyviä. Pääsääntöisesti, niin no se on, tämä nyt kuvastaa sen, mitä mä oon niin kuin nytten ja millä tapaa mä asennoidun asiaa ja valmennan. Koska ei mun mielestä niin kuin ole sellaisia, okei, joskus hävitä, joskus voiteta. Se oman itsensä voittaminen, mikä muullakin, se on se ihan ehdottomasti tärkein asia. Sä opit tekemään jokaisella kertaa jonkun asian paremmin kuin viimeksi, ja sitten sä oot ollut se oman vastuksessa. Joskus oli ihan kiva niin kuin nyrkkeillä, kun kaikki muukin nyrkkeili, sitten pärjäs matseissa, sekin oli kivaa. Ja jossain vaiheessa elämä oli siinä vaiheessa, niin se oli oikeastaan niin kuin ainoa paikka, missä sä niin kuin sen itse arvonsa sellaisen, että se ei niin kuin ole, et tuntuu, että jossain on tärkeä jotain osassa. Siitä ei varmaan kyllä millään tapaa niin kuin eroon pääse, että se on vähän niin kuin, ei se tiikerikään raidoistaan luovu. Tämä on jännä juttu, että tämä on niin kuin henkinen työ, ja tällä mä oon niin kuin jossain määrin saanut muutaman euron ja muutaman matkan tehtyä tämän avulla. Nyt mä opiskelen puutarhuriksi. Kolikolla on 2 puolta, aina pitää olla toi Jing ja Yang ja Turussa joku Matti ja Teppo ja joku juttu. Aina pitää olla toinen puoli. Jos koko ajan oot samalla viivalla, niin sitten se menee, kapenee, mitään ei kohta näkään. Ja sitten se stoppaa. Et enää kehity. Nyt on hyvä, kun nyt kasvatellaan kukkia ja kissaa ja näin. Oh, siinä vaan.